Aja, aja, aja. Tulis sit taas kylä, niin rakennettais maja. Ava, ava, ava. Avaissiks mulla ove, mulla on asioikin 100. Majas palaa valo. Oleks koskaan kuullutkaan näin kummallisesta talosta? Aamuvirkku, apuope, hukka, kukkaros. Mopoauton takaluukust kurkka saparo. Alapihal Aurajoki ottaa aurinko. Kato kui vahva oa. Silloin 2 tukeva konttia kapula välis. Ei heti kaaru.